oikealle. Käänny loivasti vasemmalle. Niin tästä oikein. Nyt käänny loivasti vasemmalle. Väärä tie. Otan tonne mennä. Näköjään. Seuraavasta Aja liikenneympyrään ja ota kolmas oikealle. Nyt käänny vasemmalle. Samalla lailla merkit tonne. Kamala kun on ihan saatana vierekkäin ne. Noi. Tästäkään en tiedä monesko täältä nyt lasket sitten. Niin. Täällä nyt on mones merkki, että vois tänne kai ajatella. Seuraavaksi tee U-käännös. Aja liikenneympyrään ja ota toinen oikealle. Seuraavaksi tee U-käännös. 60 metrin päästä jätä liikenneympyrä 4. liittymästä. Aja liikenneympyrään ja ota toinen oikealle.